Tervehys vaan. Nyt olisi tarkoituksena tuo kalvonvaahan jälkeen testata tätä leikkuria, että lähtisikö se pyörimään. Että niin kuin kuvasta näkyy, niin lunta on vielä sen verran, että ihan heti ei ole leikkurille tarvetta vielä käyttää, mutta kokeillaan tosiaan, että lähtisikö se pyörimään. En ole vielä kokeillut ollenkaan. Niin, tehdäänpä testit, että mitä se sannoo. Löytyi toinen vika tuolta syksyllä jäänyt puhistelematta, niin tuo sammuttimen välissä oli likkaa tuolla. Se ei maadattanut tuota, niin se jäi pyörimään. Puhistin tuo kontaktipinne ja taittoin tuota vastakappaletta vähän likemmäksi. Nyt se taas sammuukin jopa. Tässä on vaan tämmönen muovikoppa päällä. Noin. Kokeilenpa vielä, kun se lähtee uudestaan pyörimään. Korjaustoimenpide onnistunut. Ainakin toistaiseksi.
Ei me mitään, siitäpä se nähtiin, että se nyt taas toimii. Niin tilat kehän kanava ja keksitään taas uusia videoita. Kiitoksia kaikille ja päivän jatkoa.